Natrium-ioniakut, SiB:t tai kotosammin suola-akut ovat nousseet keskusteluun viimeaikaisten mielenkiintoisten uutisten takia. Mutta ovatko nämä suola-akut jo tulossa käyttöön? Onko niiden massavalmistus jo alkanut? Ja lunastaako tämä teknologia sille asetetut odotukset? Entäs mitä ihmettä ovat preussilainen sininen ja preussilainen valkoinen ja miten ne liittyvät akkuihin? Otetaan siitä selvää. Tervetuloa siis Big Science-kanavalle. Kaikkialla tarvitaan akkuja. Pieniä, isoja, suurempia ja vielä suurempia. Tällä hetkellä kiinnostavimpia ovat varmasti sähköautojen akut sekä sähkön laajamittaiseen varastointiin sähköverkossa tarkoitetut akut. Natrium-ioniakkuja pidetään edullisempina, turvallisempina ja vähemmän ympäristöä kuormittavina kuin valta-asemassa olevia litium-ioniakkuja. Suola-akku on kuitenkin hyvin samankaltainen kuin litium-akku. Tämä natrium-ioniakun lempinimi suola-akku on itse asiassa hieman harhaanjohtava, koska eihän niissä nyt mitään pöytäsuolaa tai merisuolaa sisällä ole. Natrium itsessään on täysin eri asia kuin natriumkloridi eli suola tai natriumkarbonaatti, joka on sooda. Natrium on pehmeä, kevyt ja reaktiivinen alkalimetalli, sähköä johtava elektrolyytti ja myöskin makrokivennäisaine. Luonnossa natriumia esiintyy aina yhdisteenä, eli sitä saadaan puhtaana talteen erottamalla vaikkapa merivedestä. Natrium sulaa matalahkossa lämpötilassa ja metallina se johtaa lämpöä tehokkaasti. Natriumin sulamispiste on siis 97,4 celsiusastetta ja kiehumispiste 880 celsiusta. Sulaa natriumia käytetään lämmönsiirtoaineena ydinreaktoreissa, vaikka se reaktiivisuutensa takia on vähän vaarallisemmin kuin yleisemmin käytetty vesi. Natriumia käytetään myös tehokkaiden, erityisesti turbomoottoreiden pakoventtiilien sisällä. Natriumia tuotetaan ja käytetään melko runsaasti kemian teollisuudessa valmistettaessa esimerkiksi natriumperoksidia tai natriumsyanidia. Lisäksi natriumia käytetään räjähdysaineteollisuudessa, butadienin polymeroinnissa sekä muissa orgaanisissa synteeseissä. Metallurgiassa sitä käytetään muun muassa titaanin erottamisessa yhdisteistään, kullan ja hopean metallurgisessa puhdistamisessa ja niin ikään alumiiniseosten valmistuksessa. Natriumin kemialliset ominaisuudet ja niiden soveltaminen käytännössä on siis ollut tuttua pitkän aikaa, mutta akkuihin sitä on alettu soveltaa vasta 1970-luvulla ja 1980-luvun alussa. Mutta 90-luvulle tultaessa litium-ioniakut nousivat kaupallisesti kiinnostavammaksi vaihtoehdoksi ja se tyrehdytti kiinnostuksen näitä natrium-ioniakkuja kohtaan. Mutta 2010-luvulle tultaessa tämä kiinnostus alkoi kasvaa uudelleen, pääasiassa akkumetallien hinnan kohotessa ja myöskin niiden saatavuuden heikennyttyä. Mutta onko natrium-ioniakku todellinen vaihtoehto? Esimerkiksi kiinalainen CATL julkaisi aloittavansa autoihin tarkoitettujen natrium-ioniakkujen massatuotannon viime vuoden aikana. Kiinalainen natrium-ioniakkujen ykkösvalmistaja TransImage puolestaan ilmoitti perustaneensa yksin omaan natrium-ioniakuille tarkoitetun massatuotantolinjan viime vuoden loppuun mennessä. Sen kapasiteetiksi on kerrottu huikeat 4,5 gigawattituntia. Uutisten mukaan tämän TransImagen akkukennoja on jo myyty saksalaiselle autovalmistajalle, todennäköisesti siis VAG:lle. Yhdysvalloissa puolestaan maan toiseksi suurin natriumakkujen valmistaja Natron Energyn oli määrä ottaa käyttöön uusi massatuotantolinja, jonka kapasiteetti oli 2,5 gigawattituntia. Se on noin 18,5% yhtiön kokonaistuotantokapasiteetista. Ja nyt päästään näihin väreihin. Natron Energyn akussa on nimittäin käytetty katodina preussin sinistä ja sen johdannaisia. Se on itse asiassa preussin sinisenä tunnetun väriaineen tai pigmentin pelkistetty muoto, joka on kemiallisilta ominaisuuksiltaan ainutlaatuinen. Ja se mahdollistaa akun nopeamman lataamisen ja jopa kymmeniä tuhansia kertoja. Preussin sinistä valmistetaan helposti saatavilla olevista raaka-aineista, kuten natriumista ja raudasta. Mutta koska tähän SiB-teknologiaan liittyy myöskin vahvasti toive vähentää riippuvuutta Kiinasta ja Kiinan akkumetalleista, niin on varmaan aika sopivaa, että myöskin ruotsalainen Northvolt yhdistetään näihin natrium-ioniakkuihin. Northvolt on julkistanut valmistavansa nyt uuden tyyppisiä natrium-ionikennoja, ja he käyttävät katodissaan, eli siellä positiivisen varauksen puolella materiaalia nimeltään Prussian White, eli preussilainen valkoinen. Anodina, eli siellä negatiivisella puolella puolestaan on sitten biopohjaista kovaa hiiltä. Kova hiili on taas sitten
eri asia kuin grafiitti, mutta ei mennä nyt sille tällä kertaa siihen tarkemmin. Northvoltin mukaan akku on edullisempi, turvallisempi, latautuu vain minuuteissa ja kestää jopa kymmeniä tuhansia latauspurkusyklejä. Tämä Preussin valkoinen sisältää natriumia, rautaa, hiiltä ja typpeä. Tätä ainetta valmistaa Altris AB Uppsalassa Ruotsissa. Northvolt on ensimmäinen, joka tuo markkinoille tästä PW:stä eli Preussin valkoisesta ja kovahiilestä valmistetun akun. Northvolt on laskenut, että grafiitin korvaaminen tällä kovahiilellä vähentää myös akun hiilijalanjälkeä, ja se on vain 10–20 kiloa CO2 kilowattituntia kohden verrattuna nykyisiin vastaaviin akkuihin, jossa hiilijalanjälki on jopa 100–150 kiloa hiilidioksidia kilowattituntia kohti. Ja nimenomaan tämä Preussin sininen ja Preussin valkoinen ovat nyt avanneet oven entistä kestävämmille ja luotettavammille natrium-ioniakuille. Natrium-ioniakut ovat palamattomia ja turvallisempia korkeammissa lämpötiloissa, ja siksi ne voi olla erityisen houkuttelevia energian varastointimarkkinoilla lämpimissä maissa, kuten vaikkapa Intiassa, Lähi-idässä ja Afrikassa. Natrium-ioniakkujen laajamittaisessa massatuotannossa ei ole ilmeisiä pullonkauloja, ja ominaisuuksiensa takia ne todennäköisesti tulevat valtaamaan ainakin tietyt käyttökohteet hyvinkin nopeasti. Natrium-ioniakkujen kehitys on itsessään aikamoinen läpimurto, ja totta kai niiden kehitys myös jatkuu. Esimerkiksi CATL on kertonut tavoittelevansa natriumakkujen energiatiheyden nostamista nykyisestä 160 wattitunnista per kilo 200 wattituntiin per kilo seuraavassa akkusukupolvessa. Ja vaikka näiden natrium-ioniakkujen ei nyt varsinaisesti odoteta lyhyellä eikä keskipitkällä aikavälillä ainakaan korvaavan litium-ioniakkuja, niin ne kuitenkin tulevat täydentämään tätä valikoimaa ja sitten vähentävät riippuvuutta tietyistä materiaaleista. Ja vähentävät painetta siellä litiumakkujen toimitusketjussa, ja tämä tietysti nopeuttaa tätä vihreää siirtymää. Monipuolisuus akkukemioissa onkin avain liikenteen sähköistymisessä. No niin, mutta suola-akut ja natrium-ioniakut ovat siis tulossa litium-metalliakkujen rinnalle, ja niiden avulla toivotaan saatavan valmistukseen edullisempia sähköautoja, jossa olisi kuitenkin kohtalainen toimintamatka yhdellä latauksella. Litium-akkujen kehitys tietysti harppoo etumatkansa vuoksi jo aika kaukana ja lupailee uusimmissa versioissa erittäin kovia tehopainolukemia, ja näillekin akuille tulee varmasti olemaan kysyntää tulevaisuudessa. Ja vielä lopuksi haluan siis todeta, että vaikka natrium-ioniakut eivät tule olemaan se ainoa akkuteknologia, niin niillä kuitenkin tulee olemaan varsin merkittävä rooli tässä sähköistymisen seuraavassa aallossa. Ja niin natrium-ionin kuin muidenkaan akkujen kehitys ei pysähdy, ja onhan meille jo annettu merkkiä muun muassa tämmöistä kiinteän elektronyytin, eli solid state akkujen tulosta massavalmistukseen. Niilläkin on sitten omat etunsa. Vaikkakin valitettavasti suurin osa näistä solid state akuista pohjautuu kuitenkin vielä tällä hetkellä litiumiin. Ei kuitenkaan mennä näihin solid state akkuihinkaan tällä kertaa sen tarkemmin, mutta Big Sciencella on aiempi julkaistu video, jossa käydään läpi vähän näitä eri akkukemioita ja akkuteknologioita. Suosittelen katsomaan, voit klikata siihen vaikka tuosta linkistä. Kiitos siis katsomisesta, ja kommentoi tuohon videon alle, että ostasitko nyt sähköauton, jos sen akun hinta olisi noin 30% edullisempi. Ottaa huomioon, että joissakin autossa jopa puolet siitä hinnasta koostuu akun kustannuksista. Tässä kaikki tästä aiheesta tällä kertaa, mutta lisää katsottavaa löytyy pian tulevista ehdotuksista. Nähdään seuraavassa videossa.